Hello, hello! Täällä taas. Olin käymässä Berliinissä matkoilla viime viikolla ja sen takia on, sanotaanko, tullut pientä viivettä tähän videoiden tekemiseen, mutta täällä sitä ollaan ja jälleen kerran niin sanotusti sorvin ääressä ja perusasioilla mennään. Taas kerran. Mä en tee tätä mielelläni, mutta en mä mitään muutakaan voi. Mun on pakko taas kerran vaahdota sananvapaudesta, koska tänään aamulla, kun ensimmäisenä avaan Helsingin Sanomat, niin silmiin osuu juttu Posi TV:stä. Tämä Posi TV on uusi lyhytaikaisen toimiluvan saanut TV-kanava, jota vetää Ilkka Tiainen. Ilkka Tiainen on entinen keskustan poliitikko. Ja hän oli myös Alfa TV:llä jonkin aikaa, lähti sieltä sitten pois, en oikein tiedä minkälaisen prosessin seurauksena, mutta joka tapauksessa lähti ja perusti tämän oman TV-kanavansa Posi TV:n, jolle nyt sitten sai toimiluvan. No, tämän lyhytaikaisen toimiluvan, huom. No nyt sitten avasin Hesarin ja siellä on ensimmäisenä otsikko salaliittoteorioihin keskittyvä ja Kremlin propagandaa ajava TV-kanava sai toimiluvan. Pitäisikö lakia muuttaa? Okei, no nyt sitten lyhyesti referoin tämän jutun. Tässä jutussa kerrotaan, kuinka Posi TV alun perin kertoi olevansa positiivisen ja hyvän mielen, tai siinä vaiheessa, kun sitä suunniteltiin, on positiivisen hyvän mielen kanava, mutta nyt sitten Hesarin jutussa kerrotaan, että uutislähetykset, sitaateissa, suora sitaatti Hesarista, uutislähetykset ovat kuitenkin keskittyneet pitkälti koronarokotedenialismiin ja salaliittoteorioihin. Ja tästä otetaan nyt sitten Hesarin jutussa esimerkkejä, esimerkiksi 7. toukokuuta vuonna 2022 Posi TV väitti, että vieläkään kukaan ei ole pystynyt todistamaan, että SARS-CoV-2 aiheuttaa koronaa, uutisoi brittiläinen The Light-uutislehti. Sitten Hesarin jutussa kerrotaan tästä Light-uutislehdestä, kuinka se on itse asiassa aikamoista roskaa ja niin poispäin. Tämä oli siis yksi esimerkki Posi TV-lähetyksistä. Sitten toinen esimerkki, 15. huhtikuuta julkaistu erikoisuutislähetys yritti todistella, että Kiovan lähellä Butchassa paljastuneet Venäjän joukkojen julmuudet ja siviilien tappamiset tapahtuivat vasta Venäjän joukkojen vetäydyttyä alueelta, mikä olisi tietysti sitten näyttöä sen puolesta, että se ei ollutkaan Venäjän joukkojen tekemiä nämä joukkomurhat siellä. Edelleen Hesarin jutussa sitten ihan ansiokkaasti kumotaan tämä väite, ikä osoitetaan, että tämä Posi TV:n vihjailemaan juttu on hölynpölyä. Okei. Sitten Helsingin Sanomien jutussa kysytään, miten tällainen kanava on voinut saada edes lyhytaikaisen ohjelmistotoimiluvan? Okei, sen jälkeen sitten asiantuntija selittää, että koska näissä lyhytaikaisissa ohjelmistotoimiluvissa, kun niitä viestintäministeriö myöntää, siellä ei tehdä niin sanottua tarkoituksenmukaisuusharkintaa, vaan ainoastaan laillisuusharkintaa. Ja koska mitään laittomuutta ei voida osoittaa, eikä sellaisen epäilyyn ole mitään kovin suuria edellytyksiä, niin silloin tämä TV-kanava saa sen lyhytaikaisen toimiluvan. Ja sitten edetään edelleen pohtimaan sitä, pitäisikö lakia näiltä osin muuttaa. Eli juuri niin kuin otsikossa, koko jutun otsikossa sanotaan, salaliittoteorioihin keskittyvä ja Kremlin propagandaa ajava TV-kanava sai toimiluvan, pitäisikö lakia muuttaa. Ja tässä me tullaan nyt jälleen kerran tähän asian ytimeen. Kun mikä siinä on niin vaikeaa käsittää, että sanan vapaus, kun me annetaan vapaus ihmisille puhua, niin silloin siellä informaatiotilassa alkaa olla vähän vaikka mitä. Siellä on totuuksia, puolitotuuksia, disinformaatiota, salaliittoteorioita, misinformaatiota, horoskooppeja, väitteitä, mielipiteitä, kaikenlaista. Siellä on yhtä sun toista, ja se on juuri sen sananvapauden idea. Mutta sitten nämä sananvapauden viholliset astuu sillä salaman sekunnilla sinne kentälle, kun heitä epämiellyttävää matskua tulee vastaan, ja aina on ensimmäinen reaktio kieltää kaikki. Lakia tiukemmaksi, tätä ei saa olla täällä. Ja kun se just on se sananvapauden juttu, kun sananvapauden myötä sitä tulee sinne. Ylen A-studio
saa pitää omat julkaisukriteerinsä täsmälleen niin tiukkaana, että sinne pääsee puhumaan vain kahdella tohtorin väitöskirjalla ja yhtäkään tieteellisen vertaisarvioinnin läpikäynyttä väitettä, mitään muuta kuin niitä ei sinne päästetä. Go for it, tehkää se, mutta se ei ole se, mitä sananvapaudesta seuraa, vaan siitä seuraa, että myös muut saavat puhua. Ja kun muut saavat puhua, silloin se informaation määrä hajautuu. Tulee kaikenlaista. Yrittäkää nyt Juman kautta tajuta se. Ja tässä on tämä juttu. Jokaisen mielestä juuri heidän oma asiansa on niin tärkeä, että sen suhteen ei voi sallia informaation hajautumista. Juuri heidän asiansa on niin tärkeä, että siinä se pitää kieltää. Sananvapaus on kyllä tärkeä, mutta ei juuri tässä asiassa. Ottakaa ihan mikä tahansa. Maskit, rokotteet, korona, terveysväitteet, Maria Nordin, salaliittoteoriat, Venäjän propaganda, sukupuolten määrä, mikä tahansa, aina löytyy se porukka, joka sanoo, että juuri tässä asiassa me emme voi sallia näitä väitteitä, kieltäkää ne. Sananvapaus on tärkeää, mutta tässä se ei ole niin tärkeää. Ja voi herra jesta sentää, että menee punaiselle. Noniin, mutta nyt sitten, kun tämä menee toimittajat, mutta mä ymmärtäisin, jos poliitikot on niitä, jotka ajaa näitä, mutta kattokaa, mä törmäsin siis Twitterissä. Juuri tähän juttuun kommentoi ensin, tämä tuli mun fiidissä vastaan, ensin toimittaja, heti perään poliitikko. Ja näistä kahdesta toimittaja on se, joka haluaa lisää sananvapauden sääntelyä, kun taas poliitikko on sitä mieltä, että no kattokaa nyt, tämä on se vapauden idea, että agendalle pääsee kaikenlaisia väitteitä, joista sitten kinastellaan, eli syntyy debattia. Hui kamalaa, semmoista debattia siellä syntyy, että saattaa tulla vääriä väitteitä vasta. Mitä me sitten tehdään? No niin, sitten. Nyt kuitenkin, kun tämä palataan vielä tähän Hesarin juttuun, sori kun pikkusin tässä vaahtuisin, mutta siis palataan Hesarin juttuun. Eli tässähän ansiokkaasti käydään, on haastateltu tutkijaa ja ei, niin kuin, disinformaatiot on siellä hoidettu ja kaikkea, mutta ei haastatella itse tämän Posi-TVn tekijää, tätä Ilkka Tiaista. Ja sen takia mä ajattelin, että okei, mä soitan sille Ilkka Tiaiselle. Kysytään nyt sitten, että mikä hänen, onko hänen motiivinsa levittää Kremlin propagandaa, vai mikä tässä oikein on tausta. Joten seuraavaksi me otetaan puhelu Posi-TVn perustajalle Ilkka Tiaiselle. Morjes. No niin, Puopolo täällä YouTubesta, terve. Terve, terve. Soittelen YouTubesta. Kerroin kuuntelijoille ja katsojille tässä just tämän Hesarin jutun, joka keskittyy sun TV-kanavaan, eli Posi-TV:hen, ja tässähän otsikkona Hesarin jutussa on, että salaliittoteorioita ja Kremlin, salaliittoteorioihin keskittyvä ja Kremlin propagandaa ajava TV-kanava sai toimiluvan, pitäisikö lakia muuttaa. Ja sitten tässä käydään läpi muutama keissi teidän TV-kanavalta ja tosiaan kysytään, että pitäisikö näitä sääntöjä tiukentaa niin, että te ette olisi saanut tätä väliaikaista tai lyhytaikaista toimilupaa. Niin levitättekö te siellä, niin kuin sanon vielä sen, että mä en ole nähnyt yhtään lähetystä, olen tämän Hesarin jutun varassa, niin levitättekö te siellä Kremlin propagandaa? No ei me kyllä propagandaa levitetä, että me etsitään totuutta ja meillä on kaikissa uutisissa vähintään yksi lähde, yleensä kaksi lähdettä. Ja en nyt muista, että meillä olisi yhtään venäläistä lähdettä ollut koko tämän toiminnan aikana, mikä meillä on ollut. En muista, että oltaisiin käytetty kertaakaan yhtään venäläistä lähdettä. Et sinällään jo otsikko on todella väärä ja harhaanjohtava ja mun mielestä jopa rikollinen. Eli on syytä epäillä, että toteutuuko tuossa rikos. Koska meillä on kuitenkin vielä vaikka sananvapaus, sitä ollaan monta mieltä, missä tilassa se on, mutta meillä nyt saa vielä niin kuin medioissa, saa vielä puhua. Ja meillä on myös sitten rikoslaki ja meillä on laki sopimattomasta menettelystä elinkeinotoiminnassa, jonka toinen pykälä sanoo, että elinkeinotoiminnassa ei saa käyttää totuudenvastaista tai harhaanjohtavaa ilmaisua, joka koskee omaa tai toisen elinkeinon toimintaa ja on omiaan vaikuttamaan hyödynkeen kysyntään tai tarjontaan. Eli tässä selkeästi ollaan vajottu niin alas tämän kartellimedian toimesta, että musta maalataan tällaista pientä toimijaa ennen lanseerausta ja yritetään saada mainosrahat ja kaikki pois meiltä. Joo. Eli meinaatko, että olisit nostamassa rikossyytettä sitten tai ajamassa rikossyytettä
tekemässä rikosilmoitusta tästä Hesarin jutusta? Kyllä, kyllä, ollaan kannetta tekemässä parhaillaan. Okei, meneekö tämä siis siviilijuttuna vai onko tämä niin kuin virallisen syytteen alainen juttu? Siis me tehdään kannetta tästä näin muotoilta asiana ja tutkinta parhaan, mutta sitä on nimenomaan tämä laki sopimattomasta menettelystä elinkeinotoiminnassa. Eli tässä yritys hyökkää toista yritystä vastaan valheellisella tiedoilla ja sitä kautta haittaa meidän niin kuin toimintaa. Okei. All right. No hyvä tietää tämä, mutta mitä sä kommentoit ihan näitä väitteitä täällä, että kun täällä sanotaan esimerkiksi tästä tämmöinen, että teillä oli lähetyksessä 7. toukokuuta väite, että vieläkään kukaan ei ole pystynyt todistamaan, että SARS-CoV-2 aiheuttaa koronaa, ja tässä oli taustalla tämmöinen brittiläinen The Light-lehti. No sitten Hesari osoittaa, että tämä on tämmöinen omakustanne joku roskalehti. Niin onko nämä kuitenkin totta, nämä Hesarin väitteet? No siis tavallaan tämä väitehän perustuu nyt siihen, eli Hesarihan ei ota kantaa tähän itse uutiseen, vaan Hesarihan mustamaalaa tätä omistajaa, joka omistaa tämän julkaisun. Eli edelleenkään Hesari ei ole todistanut, että tämä uutinen olisi jotenkin väärä, vaan he vaan mustamaalaa tätä median omistajaa. Sitten täällä on toinen, mikä he puuttuu, on tämä New York Timesin artikkeli näistä Butchan kaduilla lojuvista ruumiista, niin me lähdettiin tutkimaan tätä itse asiassa siltä pohjalta, kun Yle teki tällaisen mustamaalausartikkelin suomalaisista toisinajattelijoista, totuuden etsijöistä ja somevaikuttajista, todella laaja artikkeli. Lähdettiin purkamaan sen artikkelin väitteitä ja oikeastaan siinä sitten ruvettiin katsomaan näitä lähteitä, mitä Yle käytti. Ja huomattiin, että Yle käyttää samoja lähteitä, jotka rahoittaa aseteollisuutta ja jotka tuottaa tätä niin sanottua propagandaa. Ja sitten ruvettiin katsomaan tätä Ylen uutista niin kuin todella laajalle ja purettiin tämä tällaiselle aikajanalle, jonka Hesari kyllä kiitettävästi on tähän uutisoinut. Ja tästä aikajanalta käy selväksi aika selkeästi nämä tapahtumat. Ja Hesari yrittää kumota tässä yhden osan siitä uutisesta. Mutta meillä oli siis siinä uutisessa viranomais- ja medialähteitä Kiinasta, Turkista, Yhdysvalloista, Suomesta, sitten meillä oli vielä, mistäs kaikkialta meillä oli, mutta yksikään niistä lähteistä ei ollut venäläinen lähde. Ainut mitä me käytettiin oli tämä Venäjän YK:n turvallisuusneuvostossa antama lausunto. Ja tässäkään Hesarin niin kuin osassa ei kumota tätä itse uutista, ja he käyttää sitten tässä jotain Twitter-tiliä kumoamaan tämän meidän uutisen, että joku Benjamin Strick, joka on siis, en tiedä kuka hän on, mutta ei hän ainakaan ole Hesarin toimittaja, ja hän olisi nyt sitten twiitannut twiitin, joka sitten todistaisi, että tämä meidän uutinen olisi väärä. Joo. Hän ei kuitenkaan mainitse meitä siinä uutisessa. Joo, no mä siis sanon itsetään sen verran, että no mä nyt en usko hetkeäkään, että kun SARS-CoV-2 aiheuttaisi koronaa, ja myöskin uskon, että nämä Butchassa paljastuneet Venäjän joukkojen julmuudet, niin on ihan venäläisten tekemiä. Mutta se, että mikä nyt niin kuin minun usko tässä on tavallaan ihan yhdentekevää. Mä kiinnostan tässä se, että kun totuutta, niin kun länsimainen totuusajattelu ja tämä niin sananvapausajattelu lähtee siitä, että meillä ei ole kenelläkään hallussa sitä parasta lopullista totuutta, jonka noilla kaikki sitten voitaisiin sieltä määräillä, että tuolla ja tuolla on valheita. Ja sitä seuraa silloin se, että siellä informaatiotilassa on kaikenlaisia väitteitä. Osa osoittautuu vääräksi, osa osoittautuu oikeaksi, kunnes taas ehkä joskus vääräksi ja niin poispäin. Ja nyt sitten Et vaikka nämä teidän väitteet täällä lehdessä olisikin röyhkeällä tavalla TV-lähetyksessä olisikin röyhkeällä tavalla väärin, niin mitä sitten? Semmoista tapahtuu, semmoista se on se sananvapaus, että niin saattaa käydä. Että mä en ollenkaan ymmärrä, miksi se olisi peruste kieltää ihmisiä puhumasta, että tulee sanottua vääriä asioita. Olennaisempaa on se, mikä on se intentio siellä taustalla. Jos nyt pystyttäisiin osoittamaan, että Kremlistä teille maksetaan rahaa, että te lähetätte selvästi heitä hyödyttävää, tarkoituksellisesti harhaanjohtavaa sisältöä, se voisi olla ehkä eri asia sitten. Mutta niin kauan kuin semmoista näyttöä ei ole, niin en minä ymmärrä, miksi väärä tieto olisi sellaista, että se pitää absoluuttisesti kieltää. No siis tässä sä oot niin kuin asian juurella, ja tietysti se, että meidän tehtävä on, niin kuin me etsitään totuutta, ja se, että
aiheuttaako SARS-CoV-2 koronaa? No onko korona eristetty jos? Missä se on eristetty? Et kun ei STM myöntää, että sitä ei ole eristetty eikä muuta, niin se, että tässä artikkelissa oli 27 tutkimusta, jotka todistaa, että sitä ei ole eristetty. Et mä oon heti valmis vaihtamaan mielipidettä, kun tuot mulle todisteet, että missä se on eristetty ja missä tämä on todistettu. Mutta mulle ei riitä se, että Hesari, jota rahoittaa siis samat yhtiöt, jotka omistaa lääketeollisuuden ja sotateollisuuden, niin Hesari kertoo jonkun Hanna Nohinekin suulla, joka sitten taas istuu niin kuin WHO:n eksklusiivisen lääkejakelutoimikunnan niin kuin johdossa ja saa THL:n kautta rahoitusta lääkeyhtiöltä, niin se ei niin kuin tavallaan riitä mulle, vaan kun mulla on vastatodisteet, jotka on pätevämmät kuin tämä, mitä väitetään, niin niin kauan kunnes tuodaan sellaiset todisteet, mitkä sitten on mun silmissä uskottavat, niin mielellään esitetään. Ja sitten sama tässä Butsan tapauksessa, tämä oli todella iso juttu, että se on siis yli 40 minuutin juttu, missä meillä on muun muassa, että jos siellä olisi tällaiset tapahtumat tapahtunut, niin meillä on siellä monta argumenttia, että miksei sitten toimittu näin. Ja niin kuin tavallaan, että miksi Butsan pormestari ei puhu niistä ynnä muuta. Ja se, että tavallaan kun sä mainitsit tuossa, että jos meitä rahoitettaisiin Kremlistä, no meitä ei rahoiteta Kremlistä, mutta Hesaria rahoitetaan samojen yhtiöiden toimesta, jotka rahoittaa Pfizeria, jotka rahoittaa aseteollisuutta, miksei siitä kysellä mitään. Siinä on selkeä eturistiriita. Niin. Eli tää on, me ollaan niin kuin, sä tiedät, kun sä oot tämän sananvapauden parissa paininut, niin siis me ollaan koko ajan tällaisessa kulttuurissa, missä tämä leimaaminen on niin kuin tuotu tällaiseksi aseeksi nyt tänne kartellimediaan, millä niin kuin ihmisiä, yrityksiä ja muita leimataan ja pelotetaan niin, että on tosi vaarallista tavallaan olla sen oman totuuden tai etsiä sitä totuutta ja julkistaa sitä totuutta, koska sulta voi lähteä työpaikka, jos sä oot lääkäri, joka puhuu vaikka näiden piikkien haitoista tai muista. Meillä on konkreettisia esimerkkejä, että sä saat potkut, sä menetät luvan. Niin, kyllä. Joo, en mä epäile tällaista ollenkaan, siis, mutta ja me voitaisiin väitellä tästä jostain SARS-CoV-2:sta loputtomiin, mutta se on juuri se pointti, että sano mitä haluat, sen kun puhut vain, että niin kuin, ja sitten jos sä sanot vääriä asioita, mä voin väittää vastaan ja sanoa vaikka, että mun mielestä toi on paskapuhetta, mutta ei sitä pidä kieltää, se mua niin kuin näissä ärsyttää tässä Hesarin jutussa, että ensimmäinen reaktio on aina kieltää kaikki. Miksi ei vaan väitetä vastaan? Semmoista on debatti. Syntyy debattia. Ja totuus asuu debatissa. Kyllä, loppujen lopuksi näin se menee. Että totta kai on olemassa röyhkeällä tavalla vääriä väitteitä, mutta ei niitäkään pidä oikeastaan kieltää. Että joku väittää, että mä oon litteä. Kuka, niin kuin, siinä meillä on absoluutti, me voidaan niin kuin, lähes varmasti, niin kuin, mikä voisi enää olla enemmän väärin kuin väittää, että mä oon litteä, mutta eipä kukaan tuolla varsinaisesti juokse vouhuttamassa semmoista, että tämä pitää kieltää tämä väite, vaikka me tiedetään se erittäin niin suurella todennäköisyydellä kuin ikinä mahdollista, että se vasta väärä väite onkin. Mutta siis sanon vielä tuohon siis Hanna Nohinekit ja muut, niin nehän onhan näin totta kai, että tuollaisia sanotaanko näin, että herää epäily, että sulla on rahoittaja, jonka myötävaikuttaminen herättää epäilyn, niin se on ihan fine, mutta ei sitä epäilystä kuitenkaan vielä seuraa se, että me voidaan osoittaa, että se on väärin. Meillä on vaan nyt epäily ja syy ehkä tutkia vähän tarkemmin, että voisiko tässä olla jotain, mutta eihän se vielä tarkoita sitä, että ne Hanna Nohinek vaikka tai THL lauleskelee absoluuttisesti vaan jonkun rahoittajan lauluja. No periaatteessa se ei sinällään vielä epäilytä, mutta sitten jos ajattelet, että hän sanoi, että yksi piikki pelastaa, toinen piikki pelastaa, kolmas piikki pelastaa, neljäs piikki pelastaa, ja viime viikolla hän sanoi, että joka vuosi otettava piikki pelastaa, ja sä katsot paljonko valtio ja kunnat maksaa näistä piikeistä, ja paljonko lääkeyhtiöt tekee voittoa, ja kuka hänet rahoittaa, ja kuka sen media rahoittaa, niin jossakin vaiheessa totuuden etsiä tulee tilanteeseen, missä sulla on niin sanottu niin vahva näyttö, että sä teet jo siitä niin kuin jutun ja katsot, että kattokaa nyt, että miksi nämä kaikki rikastuu, kun tämä laulaa niin kuin nämä käskee. Joo, siis ei siinä mitään mun mielestä näin saa tehdä. Tosin kiistän sen, että sanooko kukaan, että pelastuu. Että tässähän on vähän itse asiassa niin kuin tiedemaailmankin suhteen, mitä tähän rokotteisiin tulee, niin käynyt se sama ilmiö, että tietokartta.
tapahtuu. Et ehkä on tietysti totta se, että sitä varsinkin mediassa on liioiteltu sen rokotteen tuomaa hyötyä, kun pelastavaa vaikutusta, mutta eihän tieteessä ehkä näin ole koskaan ollut, että siellä tutkitaan, saadaan tuloksia, julkaistaan ne ja käydään väittelyä ja sitten jossain Iltalehdessä saatetaan sanoa ihan mitä sattuu, niin se, että se on jo irtaantunut aika kauas siitä tieteellisestä keskustelusta. Ja sitten se hiljalleen se informaatio myös tieteessä karttuu, ehkä kumoutuu joku aikaisempi väite, minkä kuviteltiin olleen totta, huomataan, että okei, tämä ei ollutkaan näin, sitä joudutaan reivaamaan sitä kurssia. Ihan samalla tavallahan se siellä toimii, ettei sielläkään voida lopullisia totuuksia julistaa. Aina voi tulla parempaa näyttöä. Lopulliset totuudet tavallaan tässä tapauksessa, niin oikeastaan mehän tullaan näkemään ne lopulliset totuudet, mutta se mikä meillä nyt on käsissä on tietysti nämä lääkeyhtiöiden ja tämän ison lääkeyhtiön omat tutkimukset, jotka yritettiin salata 75 vuodeksi näiden turvallisuudesta, ja siinähän meillä esimerkiksi nämä niin kuin viimeisimmät uutiset on käsitellyt näitä paljastuksia, ja se, että kun tässä nyt leimataan, että me oltaisiin niin kuin salaliittoteorioihin keskittyvä, niin mä ensinnäkin haluan sanoa, että salaliittohan on siis yhden tai useamman henkilön tekemä rikos. Hmm. Ja teoria on teoria siitä, että miten tällainen rikos on sitten tehty. Ja se, että kun on kysytty, että esitetäänkö me salaliittoteoria, että no salaliitto on oikeasti, se ei ole sen kummempaa kuin yhden tai siis enemmän kuin yhden ihmisen tekemä rikos. Ja teoria sitten siitä, että miten se on toteutettu, suunniteltu tai saatu aikaan. Että se on niin kuin vähän mystifi, tai tavallaan, että sillä on annettu tollainen niin kuin ihme leima tolle sanalle, koska mulle se edustaa vain sitä, että se on teoria siitä, miten rikos on tehty. No mutta onko teillä kuitenkin siellä Positiveessa sitten ajatuksena, että miten mä muotoilisin tämän, että onko siellä semmoinen sisäänleivotettu viranomaisvastustus absoluuttisesti? Entäs jos käy ilmi, että no THL nyt olikin oikeassa sitten, niin kerrotteko te myös sen? Totta kai, mutta valitettavasti ne on ollut niin kuin näiden todisteiden valossa, ne on ollut katastrofaalisen väärin. Totta kai kerrotaan. Ja meillä on esimerkiksi erittäin hyvä, me ollaan tehty nyt isoa juttua tästä WHO:n vallankaappausyrityksestä, josta me ollaan saatu vinkkiä ympäriinsä, ja me ollaan STM:n kanssa todella hyvässä yhteistyössä ja todella nostanut hattua, kuinka STM hoitaa tällä hetkellä niin kuin tiedotustaan meidän suuntaan ja vastaa kaikkiin kysymyksiin ja muita, että on myös olemassa, mutta THL ei ole suostunut tulemaan ei televisioon, ei antamaan haastatteluja, he ei näihin vaikeisiin kysymyksiin suostu vastaamaan, ja sekin on jo sinällään niin kuin lisää tätä epäilyä kaikkien näiden muiden todisteiden valossa. Mutta STM:lle kiitokset tässä vaiheessa, että totta kai uutisoidaan. Ja myöskin se, että onhan meillä ollut siellä niin kuin muutama pieni virhekin tietysti niitä aina sattuu, että kerran uutisoitiin esimerkiksi yhden toimittajan oletetusta kuolemasta perustuen yhden henkilön lausuntoon, ja selviskin, että hän olikin elossa, ja se oikastiin sitten heti niin kuin alle 12 tuntia lähetyksestä, että totta kai näitä sattuu. Että se tärkeä on tietysti se, että sit jos on virhe, niin se oikastaan, tai sitten jos tulee uudet todisteet, niin totta kai se oikastaan. Joo, näin se on, että siis silloin kun hyväksytään ensinnäkin se sana, ensinnäkin annetaan sananvapaus ihmisille, niin siitä silloin seuraa automaattisesti se, että meillä ei voi olla totuusministeriötä, joka tarkkailee, että kuka mitä viestejä saa olla liikenteessä. Okei, sitten jos hyväksytään tämä, niin silloin siellä on vääriä viestejä väkisinkin liikenteessä. Ja ainoa, mitä me voidaan tehdä, on toivoa näiltä viestijöiltä hyvän tahtoisuutta. On toivoa sitä, että he niin kuin oikeasti vilpittömässä hengessä pyrkivät korjaamaan omat virheensä eivät tarkoituksenmukaisesti johda ketään harhaan. Siinä on kaikki, mitä voi tehdä. Mitään muuta ei sananvapautta nauttivassa demokratiassa ole mahdollista oikeastaan tehdä. Ei siinä voi tehdä, kun ihmiset on kuitenkin vapaita valitsemaan mediat, joita he kuluttaa. Ja jos sulla on media, joka jää toistuvasti valheesta kiinni, niin sehän syö sen median uskottavuutta täysin, ja tuskin sitä sitten enää ihmiset seuraa. Et ei meillä pienenä mediatoimijana, niin musta tuntuu, että meidän on niin kuin varmistettava meidän niin kuin uutiset
Mä pyrin niin kuin vähintään kahdesta lähteestä ne yleensä varmistamaan. On siellä muutama yhdestä lähteestä, mutta niin kuin tavallaan se, että meidän on oltava niin kuin äärimmäisen tarkkoja siinä, mitä me julkaistaan. Koska meillä on niin kuin kasvava yleisö, mutta jos me menetetään se yleisön luottamus sen takia, että me hutiloidaan ja uutisoidaan jotain niin kuin täysin väärää, niin sittenhän me saadaan etsiä niin kuin muita töitä. Kiitoksia Ilkka Tiainen tästä puhelusta. Ja mä haluaisin vielä tähän loppuun kiittää tietysti sua sun taistelusta sananvapauden puolesta, mutta sitten myös Traficomia ja tuota heidän vastauksia ja tätä, että meillä on siis mahdollisuus vielä Suomessa siihen, että ja myöskin viranomaisten kanta sekä tähän Iltalehden että Hesarin artikkeliin, niin mun mielestä tämä on niin kuin, mä oon todella iloinen ja onnellinen, että meillä on tällaiset viranomaiset, jotka ei niin kuin lähde tällaiseen painostukseen mukaan, vaan toteavat, että eivät hän voi lähteä poistamaan lähetyslupaa kanavalta, joka ei vielä lähettänyt mitään. Saati sitten ruveta tuomitsemaan jostain rikoksesta, jonka kanava saattaisi joskus ehkä tulevaisuudessa tehdä ja joo, sitä kautta poistaa sen. Tämä on niinku todella hienoa, että meillä on. Joo, tämä on erittäin hyvä. Kyllä viranomaiset Suomessa, ja kyllä, siis mäkin kun aina sanon Suomen sananvapaus, on jopa sanonut, että Suomen sananvapauden kehitysmaa, niin se nyt on ihan liikaa sanottu, että ei tietenkään näin ole. Se on vaan, jos verrataan näihin anglosaksisiin ikään kuin oikean sananvapauden maihin, joista paras on Yhdysvallat, niin kyllähän me sitten jäädään jälkeen siinä, mutta silti täällä kuitenkin on lehdistönvapaus, täällä on kuitenkin hyvin laaja sananvapaus, joskaan ei nyt ehkä ihan riittävä laaja, mutta silti laaja. Ja tämä on teidän kanava esimerkki, että kuka vaan voi perustaa tiedotuskanavan, ja hyvä niin, näin sen pitää kyllä ollakin, juuri näin sen pitää mennä. Okei, hei, kiitos Ilkka Tiainen tästä, ja voidaan jatkaa riitelyä näistä faktoista joku toinen kerta, mutta oli hyvä saada tähän selvyys, ja ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa. Kiitos samoin. Hyvä. Moi.